Tässä Jamikuperinen häkkiradio. Nyt mulla on vieraana Katja Kirjoipani Kankaanpää. Kysellä vähän hänen kulmissaan juuri uunituoreen Invicta-voiton jälkeen. Nauttikaa! Moikka Katja, mitä sulle sinä voitit tuossa viime matsin, minkä sellaiset fiilikset sulla nyt on? No, ihan hyvät. No, matsi meni nyt gameplanin mukaan, mutta niin en ole aivan täysin tyytyväinen matsiin, mutta niin kun ihan hyvät fiilikset jäi ja tämmöiset. Ja voitto nyt oli se tärkein, mitä lähdettiin hakemaan sieltä. Ja se nyt tuli, niin täytyy olla tyytyväinen. Kerro vähän, millaisia tunnelmia sä lähdit siihen itse matsiin? Menikö kaikki valmistautuminen ja muu hyvin? Joo, no kyllä meni ja niin kaikki oli niin kuin hyvin ja niin luottavaisin mielin lähdettiin siihen. Kyllä, mutta niin. Ja no, mä katsoin itse asiassa sen matsinkin niin eilen, niin ei se nyt niin huonosti mennyt, kun mä muistin, että miten meni, mutta että ykkös- ja kakkoseräkin meni niin kuin mulle ja niin se kolmas erä vähän takkus siinä, mutta niin ei sekään nyt niin penkin alle mennyt kuin muisti. Hei, miten sä alun perin päädyit tänne Invictaan, että ottiko nyt teikäläisen yhteyttä vai mikä tässä oli taustalla? No Markku, mun manageri, niin se on ollut heihin yhteydessä viime vuonna jo ja niin oli niin Marku ja Invicta välillä on ollut keskusteluja ja tällaista ja niin sitten toi Irlannin matsi oli semmoinen, että tiedettiin, että niin he kattoo sitä ja tekee sen mukaan sitten päätökset, että se oli semmoinen näytön paikka. Ja onko nyt sitten, saako sä puhua, että minkälainen sopimus sulla on heidän kanssa? No siis 3 ottelun sopimus ja no siinä se varmaan on. Että niin se nyt tietää, että koko ajan vastukset kovenee. Että ne on kyllä niin luvannut sieltä, että kattovat hyvät vastukset mulle ja sellaiset, että niin on haastetta ja tämmöistä. Onko mitään alustavaa aikataulua, milloin sun seuraa kerran nähdään kehästä? No syksyllä. Että niillä on tuossa heinäkuussa, niillä on seuraava tapahtuma. Joo. Ja niin keskusteltiin siitä ja tultiin yhteisymmärrykseen siinä, että se tulee niin kuin liian nopeasti mulle. Että tässä on nyt aika tiheentään tahtiin nyt reenattu ja oli tosiaan uutena vuotena matsi ja nyt matsi, että se heinäkuu tulisi vähän liian nopeasti mun kannalta, että sitten syksyllä on seuraava siitä sitten, niin sinne. Okei, no hei, siirrytäisiin vähän tähän Suomeen, että sä oot ollut tosi paljon täällä Suomessa esillä, muun muassa tuossa Aarton ympäriohjelmassa, niin miltä tämmöinen julkisuus tuntuu susta? No, onhan se toisaalta ihan kivaa ja mutta niin mä nyt oon lähtökohtaisesti sellainen ihminen, että mä en nyt kauheasti kaipasi julkisuutta, että mulle sopii se, että sais vaan siellä reenisalilla pyöriä ja sitten mennä matsaamaan ja ei tarvisi esiintyä, niin mutta että onhan se nyt toisaalta kivaa, että niin on herättänyt kiinnostusta ja että pääsee tommosiin ohjelmiin ja se oli kyllä niin kuin positiivinen kokemus se Arto Nyberg showki, että näin jälkikäteen se on paljon kivempaa, kun se on ohi ja hyvin mennyt, että etukäteen hän nyt aina jännittää ja tämmöistä, mutta mites kun sä oot nyt epävirallisesti suomalaisen naisvapaattelun kasvatti, miltä tämmöinen viitta sun harteilla tuntuu? No mä en kauheasti ajattele asiaa. niin välis kun juttelee justi reenikavereiden kanssa ja tämmöinen on tullut vähän ilmi, että voi vähän siistiä, että sä viet naisvapaaottelua Suomessa eteenpäin ja tällaista, niin jotenkin tuntuu huvittavalta vähän se, että ei sitä itse ajattele sillä lailla. Minkälainen taso sun mielestä suomalaisessa naisvapaaottelussa tällä hetkellä on? Ja ootko ehtinyt paljon seurailla? No, kyllä mä nyt vähän noita, no ammattilaisenahan Suomessa nyt ei kauheasti tyttöjä ottele, mutta että jonkun verran tulee amatööri matsejakin katsottua, että onhan se Suomessa vielä, kun ei ole kauheasti kuitenkaan ottelijoita, niin ehkä se niin kuin vähän rajoittaa tuota kehitystä kuitenkin, mutta kyllä niin kuin koko ajan tulee hyviä ottelijoita ja tytöt kehittyy, että nytkin niin kuin on Imatralta Siiskosen Eeva, niin
se ottelee aktiivisesti ja siinä on yksi kova nimi tulevaisuuteen ja amatööripuolellakin on niitä tyttöjä. Tosi positiivista, että kun näissä kisoissa jonkun verran käynyt ja katsonut näitä tuloksia, niin aina siellä kuitenkin naismatsejakin on. Se on joo. Hyvä, että heti otetaan kortteja ja koko ajan lisää matseja. Toivottavasti tuleekin lisää, että hyvä, että saadaan. Joo. No, mitäs, seuraatko sä paljon vapaaottelua yleensäkin, eikö sä paljon katsella matseja? No, tulee niin kuin UFC tulee katsottua ja Cage Warriors ja tällaiset, mutta aika on aika rajallinen, ettei nyt aivan niin paljon kerkeä seuraamaan kuin haluaisi. No, mitäs, löytyisikö sulta mielipidettä, kun Jenkeissä on nyt aika iso kohu tästä sukupuolensa vaihtaneesta ottelijasta Fallon Foxista, niin onko sun mielestä oikein, että hän saa otella naisottelijoita vastaan? Onko yhtään tätä asiaa seurailu? No, en ole itse asiassa miettinyt sitä kauheasti. Mitä tuohon nyt sanoisi? No, onhan nyt toisaalta. No. Lähtisikö itse, jos mahdollisuus, jos painoluokat kohtaisivat, niin lähtisikö ottaa? No ei periaatteessa. No, jos oltaisiin samanpainoisia, niin ei mulle periaatteessa olisi väliä itselle. Että jos se nyt on nykyään nainen, niin mikä siinä sitten? Siirrytään tuonne lukkopainipuolelle. Sä voitit tämän vuoden kokeneiden ADCC-lukkopainikilpailut ja samalla lunastit paikka sitten tuonne Puolan Krakovaan Euroopan mestaruuskisoihin. Onko tarkoitus lähteä sinne? Joo, kyllä mä oon menossa. Niin. Onko kovat treenit täällä jo vai tai suunniteltu? No ei itse asiassa. Mä menin, nyt mulla ei ole mitään niin kuin tavoitteita nyt niiden kisojen osalta. Että mä menen nyt vaan painimaan. Että nyt on tämä kevään niin päätapahtuma oli tuossa Invictus, että siihen meni nyt aika paljon energiaa ja tällaista, että nyt mä vähän otan tämän loppuajan nyt ihan vaan painiskelen ja sitten käyn katsoa sitä, miten käy kisoissa. Että ei nyt ole niin kuin tosiaan mitään tavoitteita, enkä ota siitä mitään paineita, että lähden hakemaan niin kuin kokemusta vaan ja vähän katsoa, että minkälainen taso siellä nyt on. Tällä kertaa. Onko sulla suunnitelma sitten jatkossakin jatkaa tätä grappling-kilpailuskäymistä vai keskitytkö enemmän sitten tuonne vapaa-ottelupuolelle? No, kyllä kisoissa nyt varmasti tuun käymään, mutta eihän mä niin kuin tähänkään asti niin sillä lailla lukkopainia ole reenannut. Niin. Niin no osana nyt vapaa-ottelureeniä, mutta en niin kuin kisoja silmällä pitää, en reenaa niin kuin painimista, niin kuin lukkopainia. Että kyllä kisaamaan lähen, mutta niin se nyt on lähinnä kuitenkin sivulaji ja tämmöinen, niin vähän kisatuntumaa ylläpidän niin lukkopainikisoissa, että ei ole niin kuin muita tavoitteita. Tiedä, mitäs, jos sä mietit sun uraa niin pitkällä aikatähtäimellä, niin mikä sun semmoinen ultimaattinen tavoite on, haave, mitä sä haluaisit saavuttaa? No olisahan nyt, kun Invictaan tuonne pääsi, niin olisahan se nyt siistiä olla joskus tittelimatsissa, mutta että se nyt sitten taas tarvii sen, että nyt seuraava matsikin menee hyvin ja tämmöinen, että seuraavastakin pitäisi sitten tulla voitto ja mielellään seuraavastakin, että olisi mahdollisuuksia päästä siihen titteliotteluun, mutta että onhan se nyt niin tavoitteita pitää olla ja nyt on ajatellut sellaista, että se olisi niin kuin se, mihinkä pyritään, mutta että sen nyt näkee sitten, että miten käy. No, löytyykö yhtään takaraivasta haavetta, että jos UFC loisi sun painoluokan, niin sä lähtisit sinne ottelemaan? No, onhan sekin käynyt mielessä, mutta mulla nyt Invictan kanssa on sopimus ja mä en saa muualla otella. Niin. Mutta että onhan se nyt, se on 1,5 vuoden sopimus, että sen jälkeen sitten on kaikki avoinna, että jos UFC tulee meidän sarja, niin kyllähän se nyt olisi semmoinen kova juttu, mihinkä voisi pyrkiäkin. No, täytyy kysyä sun mielipide, kun tämmöinen naisten niin kuin dream match on periaatteessa toi Ronda Rousey vastaan Kiport, niin kumpi sun mielestä meistä matsi? No, olisi se varmasti Kiportkin. Meinaatko? No,
Niin. Nyt kun näki sen livenäkin, niin on se aika kova. Täytyykin kysyä, että minkälainen hän oli ihan tällä, jos tapasit tai ehditkö tapaa yhtään? En itse asiassa, mä en jutellut kauheasti sen kanssa, mutta pääsin samaan kuvaan ja tämmöinen. Niin oli sen ihan niin kuin sympaattisen oloinen niin persoona. Ja... Hei, mulla tässä alkaa kysymykset olemaan siinä ja oli tosi ilo, että suostuit haastatteluun. Ja tuleeko sulle vielä mieleen mitään, mitä sä haluaisit sanoa? Pitää nyt kuitenkin, jos niitä fadeja on, niin kiittää niitä. Ja mulla on kyllä niin kuin, että lähipiiri ja reenikaverit on kyllä niin kuin kannustanut ja on saanut tukea. Kyllä, että täytyy niin kuin kiittää kaikkia. Ja mulla on niin kuin semmoinen valmennustiimi takana, että jonka kanssa on nyt hyvä niin lähteä kehittämään juttuja ja näin, niin että itellä nyt on ainakin sellainen tilanne, että on niin kuin aika unelmatilanne, että nyt justiin, että niin se on niin kuin, tuntuu, että se on enää itsestä kiinni, että kun ympärillä on sellaiset porukkaa, jotka osaa valmentaa ja tällaista, niin ei niin kuin siitä ainakaan jää homma kiinni.